paikoillanne. Valmiin! Nyt! Ja käy! Vauhti vaan! Vauhti on kärryllä! Vauhti täysillä! Maalissa, hep! Joo, kärryt pitää jahat! Valmiina! Paikoillanne. Valmiin! Nyt! Ja kello käy! Älä kaavu! Äläkä kaada kärryjä! Ja kärryt vielä pystyy siellä, hep! Paikoillanne. Valmiin! Nyt! Kova vauhti on! Ja näin! Paikoillanne, valmiin, nyt! Kova vauhti, valmiin, nyt! Täysiä! Mennä vaan! Kova vauhti on! Ministeri Kitonen, maaliviivalle! Kellomiet on valmis, tämä on kilpailu. Saat ottaa nyt jo kiinni, tässä saa ottaa kiinni. Sanoisit, onko valmis, älä nosta, et saa nostaa ilman kiinni saada. Paikoillanne, valmiit, nyt! No niin, ja siellä lähti lenkille. Pottikärryn kanssa, tyttö.